Moi, mä Elina Salmi. Pelaan PK35 Vantaassa numero 14 ja oon laitapakki. No varmaan U19 EM-kisat ja sitten kaikki tsemppärimatsit. No mun sisko ja veli pelas futista ja sitten 6-vuotiaana minä ja kaksoissiskokin päätettiin, että voisi alkaa pelaamaan. Se meni aika luonnollisesti, että kaikki lapset pelas. Iniesta on aina ollut sellainen junnusta lähteen, mitä on ihan silloin niin hyvä peliäily, että se on hyvä. No ei mulla kyllä oikeastaan musiikin kuuntelut aina, mutta ei ole mitään sellaisia erityisempiä. No suosikin juoma on varmaan vissy ja sitten kaikki pastaruot on hyvin. En mä keksi mitään. Mä en osaa viheltää. Sitä te ette tiennyt musta. Mä en ole varmaan harjoitellut sitä tarpeeksi. Mä voisin kysyä Puttosen Jounilta, että